Moikka kaikille, se on taas täällä Luke61 ja aloitetaan taas tällä Lego Star Wars. Pelaillaan vähän tätä. Katsellaan tätä ympäristöä. Tässä on joku rautainen robotti. En muista nimeä, mutta ei sillä niin kauheasti väliä. Jos tän tuhoaa, niin mitä käy? Tulee tappelu. Kyllä se aina käy. Tappelu kelpaa aina. No joo, nyt ymmärretty. Mennään tänne. Miksi sinä pidät laserille kannasta? Häh? Tuolla on ne orkesterit soittamassa. Mikäs täällä? Täälläkin kai tappelu. Joo. Mistä tää? Hän on oikein hyvä ajamaan tätä autoa. Ja nyt auto pois tieltä. Pitää panna tätä D-tä pohjassa. Ei. Nyt joku jiitä, koota. No niin, koota. Koota se onnistuu. Ihan hyvin. Ei mä en oikein hyvä ajamaan tätä. Mutta kyllähän minä pärjään varmaan. Ei tämä kummoisempi auto olekaan kuin tavalliset autot. Mutta me ei tällä kertaa ehditäkään mennä tasoon. Mennään vielä tähän tyypeen valintaan. Mitä ihmettä? Eikö sä oikeesti muuta tyyppiä? Mikä tää on? No voi. Battle droid. Sen pitäis kai olla täys. Hei, mennään tänne. Oranssi tukka. Se taas sille kunnon pistooli.
tää on ihan tällainen. Tällainen. Yes. Mitäköhän tää tekee? Oho, se oli... Joo, mutta ei se. Ollaan vaan täällä ja se oli täällä taas. Luke 61. Katsellaan näitä uusia asioita täältä. Näin. Viimeisestä. Nyt mennään tänne. Se oli Luke 61 täällä. Nähdään seuraavassa videossamme, jossa on joku tarkoituskin. En tiedä mitä se on. Ja. Siirretään nämä kupit tästä maasta pois, etteivät häiritse kävelijöitä. Tässä. Näin. Kyllä tänne tähän keskelle, että voidaan... Sinä menet sinne. Sinä menet sinne. No niin. Onko vielä jotain? Tuossa. Tuossa. Mitä? Koska se alkaa liikkua. Ai niin, tää on tällainen. No voihan. Voihan ruttu. Nyt ette sitä kuulautaa. Älä, jes. Ei tänne. Nyt säästetään, me säästämme. Joo, sä olit Luke 61 täällä. Täällä taas pelaamassa Star Wars. The Complete Saga. Pelaillaan jossain tosessakin vaiheessa näitä Lego Star Warsia. Mutta koitetaan oppia seuraavassa videossa. Ehkä osaan keuliakin jopa. Tiedän olenko niin hyvä jo tässä silloin. Olinhan jo minä vetänyt tämän jo läpi, että ei tässä kyllä kauheasti mitään tarvitakaan häivysinä. Niin tässä kauheasti vaikkautta tarvita, kun osaatte pestä tämän tason. Nämä tasot, jotka eivät ole ollenkaan vaikeita, tiedät mitä teet.